myös K-Sportti varmasta paikasta ja hyvästä päivää. Akkuja tänne Myllynen, mutta tänne näin. Kokeillaan. Kalastustien mukaan Norjassa on näin on aika Arille käännösvaariossa, vaan ollut paremman linjaa kuin tästä Juhaminen. Vähän väärille tuolle könkkään on ajatus huonolle reitille. Ja näin Ari tulee sieltä vauhdikkaasti. Ja auto sinne pikkusen sivulinjalle. Pikkusen horisontti pyörii ympäri, kompassi on sekaisin, katsotaan pelaa poikki. Ja sen ilman sekas hauskaa. Hovin hauskaa seuraa, kun yrittää sen Eskimo-käännöstä ilman lapaa. Tällä joutuu kääntää toiselle puolelle. Ja saattaa ottaa uinnit nyt, kun ei tätä muualta. Mutta köysi on siinä kädessä ja siellä ollaan sitten vetämässä vielä. Iso kala ja sieltä tulee kajakki, tulee alaspäin, ottakaa kajakki kiinni. Nyt vaihtuu tuolla ihan kajakkia ja miestä tuolla koksissa. Nyt näin väkevää velottaa sieltä ja muistu löytyy ranteesta tuolla Saxonin. Nyt se tappueri koskee uimaa siellä koksessa. Että harjoituksessa mikä tulikin tuolla koksessa ja sitten kyllä viime vuonna sijoittiin Tommin kisa. Katsotaan nyt tänä vuonna. Mutta kyllä ei sinänsä väliin, kun tulee koskea. Aina me kaikki. Mutta on jäänyt. Nyt todennäköisesti vedetään aika kärkiaikaa, ei varmasti mitään paljon varmisteluita. Pikkusen siellä Tukio. Oho! Kyllä voiton. Purosen tuollaisen nopean edessä. Nyt tällä kertaa on erittäin tiukka kisa. Jussi on ollut paremmin. Vaan pikkusen paremmin, kun meillä on pikkusen helpompi koski edessä, mutta kyllä sielläkin löytyy erittäin hyvä harjoitella koskimelottaa. Pari viikon päästä täällä vedet vähenee, mutta vielä seuraavalla tuleekin sitten numerolla